matkatukihakemuksen luonti www-käyttöliittymällä. Eli skannaa ensin kuitit esimerkiksi työpöydälle, sitten avaa selain ja mene osoitteeseen tnkk.cloudvault.m-files.com ja https alkuun. Kirjaudu sisään ja huomaa, että Java pitää olla enabloituna. Ja klikkaa uusi dokumentti. Luokka on matkatukihakemus ja tässä varmistaa, että on pohja, koulutus- ja matkatukihakemuspohja. Sitten dokumentin metatiedot kuntoon, projekti ja mahdollinen tapahtuma. Ja selite voidaan antaa tässä. Ja OK. Eli dokumentti on nyt luotu ja helpoin tapa päästä tähän on klikata tästä äskettäin käyttämäni näkymää. Ja tämä on nyt vähän niin kuin kansio, eli tänne sitten helpoin tapa lisätä noi kuitit on ihan tuosta klikkaamalla lisää tiedosto, valitse tiedosto, kuitti 1 ja mulla nyt oli tässä myös kuitti 2, eli taas lisää tiedosto, valitse tiedosto, kuitti 2 ja sitten vielä tämä Exceli täytetään, mihinkä tulee pankki, yhteys ja muut tiedot sitten ja selitteet, eli tämä varmasti onkin tuttu monelle dokumentti. Hyvä. Suljetaan, kun se on kunnossa ja sitten valitaan tuosta tuo itse dokumentti ja palauta muokkauksesta, jolloin se paketti menee tuonne palvelimelle pilveen ja tuosta klikataan tilaan lähetä hakemus, niin tällöin sitten, ja voidaan antaa kommentti, tällöin sitten Treassi saa tästä automaattisesti sähköpostin linkkeineen ja tehtävän annon. Jos tässä on jotain fiksattavaa, niin Treassi saattaa sitten palauttaa se tuohon luonnostilaan, jolloin te saatte siitä sähköpostin automaattisesti ja sitten tehdään ne muutokset ja sitten vaan taas klikataan tästä lähetä hakemustilaa, jolloin pallo menee sitten takaisin taas Treassille. Ja koko historia tänne jää talteen, eli mitään allekirjoituksia tämmöisiä näihin ei tarvita, vaan täällä on sitten ihan täysi jäljitettävyys tältä järjestelmän puolesta tulee.